No! Who was the dude who fucking bashed his table when I killed him? Yes, I'm trying to get blue dot on my sniper, but it's so hard. That's all I hear when I kill you is just a big old fucking smack on the table. Yeah, it's a hammer going through my skull, actually. Good luck trying not to create a hole in that shit. Got Melapilis in the stars! Fuck that. I still hate Elon more. Pitä hauska. Mä tuun kohta. Miks sä meet paskalle? Why didn't you take me with you? Okay. Fuck you! Fuck you! No, fuck you! Fuck you, bitch. Kato noin vitu äijii. Onki elämä. Just pop a cap in their head, see how they react. Kato tätä äijää. Just pop a cap in their head, see what they do. Oh, he got shot, he got shot, he got shot. Okay. Someone got revived. Oh, yo, someone got revived right next to us. Right next to me. I downed him. I got him. Got his ass. His friend is in the air somewhere, I don't know where he is. Yo, you looking at your phone, dog? I'm getting blasted over here and you're fucking checking your phone. This is not good. Fuck is this team building? Bro, stop looking at your shit. Pitu mikä kaveri. This is interesting. We're going full out Soviet on this fucking update, dude. Oh my goodness. Everybody report only Adams for being bad. Oh, serious? Oh, you gotta be fucking kidding me. Mikä olisi mahdollisimman alla paikka droppaa? Ai mitä? Lentokenttä. Tässä on VPC-tornit myös. Please don't say that ever again. Ai mitä? That could have caught me so off guard too. Lentokenttä. Mennään tohon torniin, let's recreate 9/11. Ei vaan, mistä on Twin Towers? Ei oo. Varmaan ihan syystäkin. Oh. Muutias. Muta. Muta. Pistiks tää äijä punast mulle? Pisti. Vittu mikä mu... Spämmi vaan soittaa sille. Kosta sille! Se vaan spämmi sille invite sille yhdessä vaiheessa. Nyt se on spämmi soittaa. Painoks sä punast? Mitä? Ei, stop the cap! You pressed red on me. Ei, koska mä oon sun puhelussa, mä voin painaa sulle punasti, tu daiju. Niin, mut se edellinen puhelu äijä. Mikä vittun edellinen puhelu? Miten niin, mikä edellinen? Miks on noin vihane? En mä tiedä. Äijä kytin defensive. Okei, pelä äijä. Tuu peli. Mä oon Ilonankaan nyt. Vittu! Aijaa, kattä mä san... Äijä getting defensive. Oon ihan hullut defensive. Nööööö, mä tii painaa punaa pitu taju. Äijä, vittu sä keskeytit jotain. Mitä? Pahasti. Niin keskeytit. Sä keskeytit pahasti. Se on mäni. Sä et ees niinku hakenu mua, sä vaan... Mitä vittu väsyneet te ootte? Hehehehe.
Mitä te... Onks teillä kaikki hyvin? Ei, mikä pysyn downin sinne. Tuu lakki, mikä hyl. Ei hengitä, mikä vittu sulla on? Vittu. Siellä on tyyppi sitten. Ui vittu! Häkänen muuta.